Huikea taistelu päättynyt. Tunnelmallinen ottelu niin kentällä kuin katsomossa. Ottelu Kirille puhtaasti ja siitä yksi voitto sarakkeeseen. Kiri johtaa sarjaa 2-1. Eero Pitkänen, mietteet pelistä, ei paras päivä Kouvolalle tänään. No joo, on, mietteet on hyvin, hyvin lyhyet. Kiri oli selvästi parempi ja sillä selvä. Mennään sitten Paavo Hämäläiseen. Paavo oli lukkarimuuttuja jälleen kerran. Pikkusen on Rahjasen näköistä osaa ukoista. Katsomo toi huikean tunnelman. Oli varmaan aika hieno johtaa joukkoja tämmöiseen yleisö edessä ja tämmöisessä hyvässä pelissä. No oli joo. Oli mahtava fiilis ja kyllähän Junni toi tuohon niin päällikön tuohon kotipesään, että laitto sunnuntaille mulle kova haaste, jos mä joudun koulassa. Ehkä tuosta pystytään vähän parantamaan. Paavo, miten muita kommentteja tähän? Tässä vetää vähän itsensäkin hiljaiseksi, kun rupeaa miettimään jo sua takaisin lavalla, mutta lähtö oli peliin kova ja molemmilla jaksoilla ja hyvää sisäpeliä ja ulkopelikin piti loistavasti. Joo, kyllä joukkueessa oli hyvä lataus ja ilman muuta nuo pienet vastoinkäymiset, niin ne vaan käännetään voitoksi ja hienosti pystyttiin se tekemään. Haloo. Ja todellakin nyt ne jaksoja ja alut, mitkä on ollut meille myrkyllisiä, niin oli nyt meille suosiollisia. Hienosti Kouvola tuli ekan jakson 3-0 3-3, mutta vielä sieltä puristettiin pari pinnaa ja toinen jakso oli aika hienoa tekemistä, että mutta tää oli nyt kolmas erä ja kaksi erää meille, yksi Kouvolalle ja kolme tarvitaan, että ei tässä voi muuta kuin eteenpäin. Sunnuntai on seuraava mahdollisuus taas tehdä ihmeitä. Mennään sitten Kouvolan ykköspalkittuun Juho Hakliin, joka näytti, että Hippoksellakin pomppu kyllä nousee komeasti. Juho, mitä miettii sulla pelistä? Ei siinä paljon kummempi, että Kiri oli selvästi tänään parempi, että ei ollut meillä ekan vuoroparin tasoittavan jälkeen oikein asiaa voittu. Sunnuntaina taistelu jatkuu. Miten pelaajalle tämmöinen back-to-back-peli oli ilmeisen raskasta tämmöisellä hetkellä? No ei se mun mielestä sillä lailla raskasta, että se on 8 kuukautta talvella reenattu, niin kyllä sitä pitää jaksaa pelata. Mennään sitten Kirin kakkosvalmentaja Juhani Lehtimäkiä, joka on tänään kentän kuningas. Junni, huikea peli. Näki, että nyt niin kuin taisteltiin ja oli semmoinen iloinen mies, joka meni näyttämään, että olisiko nyt viimeinen kerta, kun pääsee iso yleisö eteen esiintymään, niin sä nautit todella pelaamisesta. Upea peli, mitä mietit sulla pelistä? No joo, semmoiset mietitään siinä, että tietysti meillä on unelma ja sen eteen tehdään kaikki. Ja tuossa tarvii tietenkin kaikkea onnea ja hyvää lähtöä peliin ja sellaista, että ei se silleen, mutta ollaan valmiita, että pelataan vaikka sitten viieskin peli täällä, mutta välieriin mennään, että sillä mielellä ja kaikki sen eteen. Milloin Juhani sait tietää, että sä syötät tänään? Joo, tossa se ratkes, oliko se 3:30 jälkeen, kun tarvii Jani yhden päivän tossa lepoon jalalle, niin silloin ratkes. Kiitos Junni, että olit myös täällä lehdistötilaisuudessa niin kuin tuolla kentällä. No, kiitos. Onko lehdistöllä lisäkysyttäviä? Jos ei, niin lehdistötilaisuus on päättynyt. Kouvolilla turvallista matkaa ja näemme sunnuntaina.